Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään mulla oli alun perin tarkoituksena tehdä ihan perinteinen futisuutisvideo, mutta se tulee huomenna, koska tänään me ei tehdä ihan perinteistä. Tänään me tehdään semmonen NS-parsa-uutisvideo, eli keskitytään tähän seuraan sen tämänhetkisiin ongelmiin ja myöskin ehkä vähän niihin ratkaisuihin, että mitä tässä nyt pitää tehdä, että ongelmat saadaan ratkaistua. Että huomenna siis perinteinen futisuutisvideo tulossa, joten jos ajankohtainen jalkapallosisältö kiinnostaa, niin on hyvä aika laittaa se tilausnappula käyttöön ja muistakaa myöskin laittaa ilmoitukset päälle, niin saatte aina tietää, koska multa tulee uusi video. Ensimmäinen uutinen, mitä me tänään, niin kuin sanottu, tämä ei ole futisuutisvideo. Heti ekana haluan sanoa, eilen tein päivän Cristiano Ronaldona videon, tai elin niin kuin päivän kuin Cristiano Ronaldo. Tämän videon jälkeen käykää tsekkaamassa se. Se on viihdyttävä, joten kannattaa se käydä tsekkaamassa. Tänään me ei keskitytä Ronaldoon, eikä mihinkään muuhunkaan, muuta kuin Barsaan. Ja itse asiassa tässä on pieni juttu Ronaldon seurasta Juventuksesta, joten siinä mielessä tämä sopii jopa tähän teemaan aika hyvin. Eli ekana me tullaan keskustelemaan Barcelonan valmentajatilanteesta, koska siis niin kuin kaikki tiedämme, Quique Setiénin, eli tämänhetkisen valmentajan pesti ei ole mennyt mitenkään ihan, miten se sanoisi, ei ole mennyt mitenkään ihan parhain päin, voisiko sen näin sanoa. Eli tuloksia ei kerta kaikkiaan ole tullut. Quique Setién lupasi, että hän tekee tavallaan Barsasta jälleen sen syöttökoneen. Ja syöttöjä Barsa kyllä saa, mutta peli ei missään nimessä ole viihdyttävää. Joten tässä onkin ehkä ratkaisuna haettu sitä, että Quique Setién mahdollisesti saisi jo potkut tämän kauden jälkeen. Annettaisiin eka tämä kausi loppuun ja sen jälkeen Setién saisi lähteä ja tilalle tulisi Qatarista Xavi Hernández. Xavi on siis edustanut Barsaa, on siis Barsan kasvatti ja edusti Barsaa aina vuoteen 2015 tai kesän 2015 saakka ja sen jälkeen lähti Qatariin pelaamaan. Nyt on pari vuotta jo toiminut tämmöisen seuran kuin Al-Sadian valmentajana ja tosiaan valmentajaopinnot käyty ja nyt sitten ilmeisesti Barsa yrittää jälleen kosiskella vanhaa pelaajansa valmentajan paikalle. Xavia yritettiin saada jo tammikuussa, mutta Xavi ilmeisesti koki, että hän ei ole vielä valmis. Ja Xavillahan oli sopimus Qatarin kanssa vielä silloin ja on edelleenkin, tai siis ton Al-Sadian kanssa, että se ei ollut senkään puolesta mahdollista, mutta nyt ilmeisesti Barsa on tarjonnut Xaville suurta sopimusta, aika rahakastakin, mikä tekisi Xaville 6 miljoonaa euroa vuodessa, ja se on oikeasti valmentajalle, se on aika mukava summa, ja nyt ilmeisesti alustavasti Xavi on tähän koukkuun tarraantunut, mä en tiedä miksi mä otin tommosen kielikuvan tähän, eli siis Xavi on ilmeisesti nyt suostunut alustavasti tähän koko hommaan, että 6 miljoonaa vuodessa ja se olisi niin kuin hyvä sopimus, ja Xavihan on sanonut, että hän ehdottomasti haluaa joku päivä valmentaa Barsaa, mutta tammikuussa ei missään nimessä ollut siihen vielä valmis, mutta nyt näyttää siltä, että jos se tien lähtee, Xavi saattaisi hyvinkin olla sen seuraaja, ja musta tämä on hyvä juttu, ja mä tuun tämän videon lopussa kertoon pari juttua, minkä takia tämä on mun mielestä todella hyvä juttu. No seuraava juttu Barsasta liittyy jälleen Antoine Griezmanniin. Griezmannin, josta me ollaan puhuttu todella paljon tässä viime viikkojen aikana. Griezmann on ollut aika siinä mielessä turha Barsalle nyt tämän koko kauden. Ei oikein löytänyt sitä omaa pelipaikkaansa. Nyt ilmeisesti harkitaan Griezmannin myymistä, koska edelleen Griezmannilla on merittejä paljon. On voitettu muun muassa MM-kisat. Ja 120 miljoonaa viime kesänä Atletico Madridista tuli, tai 120 miljoonalla tuli, ja niin ei missään nimessä ole saappaita. Suuria saappaita, mitä piti täyttää, ei missään nimessä ole täyttänyt. Tosiaan jo Neymarin lähdöstä saakka kesällä 2017 kukaan ei ole oikeastaan onnistunut näistä uusista hankinnoista täyttämään noita Neymarin saappaita. On nostettu Ousmane Dembélé, Philippe Coutinho, Griezmann ja kenestäkään ei ole tullut sitä pelaajaa, mikä Neymar, Messin ja Suarezin rinnalla Barsassa oli. Ja nyt sitten ilmeisesti Griezmannia tarjotaan Juventukselle, eli italialaisjätille. Ja sen takia mä sanoin, että tämä eilinen päivä Ronaldona, eli Ronaldon nykyinen seuraa Juventus, siinä mielessä tämä mainostus sopii jopa tämänkin videon teemaan, koska Juventus liittyy
pienellä tavalla, mutta kuitenkin liittyy tietyllä tavalla tähän videoon. Siinä mielessä tosiaan Griezmannia tarjottu Juventukselle ja neuvottelut ovat käynnistyneet. Mä en siitä tiedä, haluaisiko Griezmann itse lähteä seurasta. Ilmeisesti Griezmann haluaa peliaikaa. Se on niin kuin ihan selvä juttu. Ja se, että jos ei sitä tarpeeksi saa, niin se tarkoittaa sitä, että jonnekin on lähdettävä. Mutta toinen juttu, mitä Griezmann myös haluaa, on se, että Griezmann haluaa olla Barsan legenda. Griezmann haluaa tulla, haluaa voittaa Mestarien liigan, haluaa voittaa La Ligan monesti Barsan kanssa, joten sitä Griezmann on Barsaan tullut hakemaan, sitä se ei ole ainakaan vielä tietystikään saanut. Ja ilmeisesti tässä siirrossa Juventukseen Juventus maksaisi Griezmannista jonkin verta ja Barsa saisi Juventukselta 2 pelaajaa. Ja nämä pelaajat olisi 25-vuotias keskikenttäpelaaja Adrien Rabiot, eli kohtalaisen nuori. Hyvä pelaaja, joka ei ole kuitenkaan murtautunut täysin läpi Juventuksessa. Toinen pelaaja olisi 29-vuotias Douglas Costa. Tosiaan Griezmannkin on itse jo 29, joten siinä mielessä tämä vaihto ei välttämättä olisi edes hullumpi. 2 pelaajaa, Douglas Costa, joka ehkä ratkaisisi tämän meidän vasemman laitahyökkäjän ongelman, että sitä ei oikein ole, totta kai Ansu Fati on. Että se voisi siihen mennä, ja sitten myöskin Adrien Rabiot olisi, se voisi olla ihan jees, ja nyt kun Pjanicin on Barsaan tullut, Arthur lähtee, niin niin Rabiot voisi Pjanicin kanssa muodostaa kohtalaisen hyvän kemian. Barsa nyt on ollut paljon vaihtokaupan meininkiä Juventuksen kanssa, ja tämä meininki saattaa näillä näkymin hyvinkin jatkua. Ja tosiaan tästä tulisi myöskin rahaa Barcelonalle, ja sitä rahaahan Barsa tarvii, koska edelleen se suurin, tai ei nyt ehkä suurin, haave. Suurin haave on varmaan saada Lautaro Martínez Barsaan, mutta ehkä mulle se suurin haave olisi saada Neymar Junior takaisin Barsaan, koska kukaan ei ole pystynyt noita isoja saappaita täyttämään, mitä se aikoinaan loi. Joten ehkä se ainoa vaihtoehto on ne täyttää ostamalla Neymar takaisin. No sitä rahaa ei tällä hetkellä ole, mutta se, että jos Griezmann lähtisi, sieltä sitä rahaa ihan mukavasti tulisi. Ja nyt mä haluankin tuoda tähän Barsan entisen puheenjohtaja Sandro Rosellin pari mielipidettä. Eli tällä hetkellä puheenjohtajana tosiaan on Josep Maria Bartomeu, joka on suoraan sanottuna kussuhommat aivan täysin. No Sandro Rosellinkin aikana oli paljon kyseenalaisia juttuja, mutta yhdestä asiasta mä oon tämän Sandro Rosellin kanssa samaa mieltä. Rosell on nimittäin sitä mieltä, että Barsan täytyy hankkia Neymar takaisin. Barsan ei olisi ikinä pitänyt mistään hinnasta edes tuosta pelaajasta luopua, koska Sandro Rosellin mukaan Neymar on ainoa pelaaja maailmassa, joka pääsee edes lähelle Messin tasoa. Ja täällä tarkoitetaan just tämmöistä Barsamaista tavallaan johtajaa, koska Messi on ollut Barsan johtajana tässä 2008 vuodesta saakka täysin. Sitä ennen oli Ronaldinho. Ja Neymarista povattiin sitä uutta johtajaa, mutta sitten kun Neymar lähti pois, niin nyt mietitäänkin, että kuka tulee Messin jälkeen. Messi on jo 33, Neymar on 28, eli 5 vuotta ikäeroa. Et Neymarilla olisi sitä aikaa, jos se nyt Barsaan tulisi ihan mukavasti vielä. Sitä ei tarvitse niinku pelätä. Niin ja muutenkin Messi ja Neymarin yhteispeli on niin maagista katsottavaa, että se olisi vaan täydellistä. No nyt jos Griezmann myytä, siitä saatais rahaa. Me ollaan saatu myöskin vähän rahaa tuosta Arthur Pjanic tai vaihtokaupasta. Joten jos me saatais oikeesti rahaa tarpeeksi kekoon, ja annettais PSG:lle vaikka pari meidän semmoista pelaajaa, joita me ei edes käytetä enää, meillä olisi pieni mahdollisuus saada Neymar takaisin, joten jälleen Barsa on tavallaan raottanut oveaan Neymarille, että hei, kyllä sä voisit taas tulla, ja sen takia mä oon otsikokskin Neymarin tähän asiaan tuonut, että Neymar jälleen Barsan tähtäimessä. En halua mitenkään tehdä nyt asetta, mutta tiedätte mitä tarkoitan, että niin kuin toi me halutaan, toi me myös otetaan. Tää sama juttu oli viime kesänä, Barsa halusi Neymaria, mutta ei sitä saanut. Rahaa viime kesänä olisi ollut, jos me ei oltaisi ostettu Antoine Griezmannia 120 miljoonalla eurolla. Se on taas yksi erittäin iso niin sanottu misstep, eli väärä, tai tavallaan niin kuin ollaan menty tietystä kohdasta väärään suuntaan tässä Barsan koko hommassa. Että ratkaisuina olisi se, että Xavi-valmentaja, niin sitä halusin myös sanoa, että aikoinaan haastattelussa pari kuukautta sitten Xavi oli sitä mieltä, että Neymar täytyy saada takaisin Barsaan. Neymar on loistava pelaaja, Neymar pelaa täydellisesti Messin rinnalla, se olisi loistavaa. Joten jos Xavi tulisi valmentajaksi, voidaanko tästä päätellä se, että Xavikin haluaisi hankkia Neymarin?
Tässä olisi todella paljon nyt niin kuin potentiaalia saada Barsa jälleen kukoistamaan. Ja meidän on suoraan sanottuna pakko päästä joistakin meidän vanhoista pelaajista eroon. Esim. Arturo Vidal on niin kuin hyvä pelaaja, mutta niin kuin, onko se kuitenkaan niin hyvä, että sekin on 33, onko se niin hyvä, että me ei voitaisi siitä luopua? Mun mielestä ei. Meillä on Rakititsia. Totta kai meidän täytyy tässä miettiä myös pelaajien omia mielipiteitä, mutta välillä täytyy tehdä myöskin raakoja ratkaisuja, jotta saadaan homma toimimaan. Koska Barsan skuadi on tällä hetkellä ikääntyvä, meidän täytyy saada vähän nuoria. Toki Neymarkin on jo 28, mutta se talentti, mitä sillä edelleen on, se olisi jotain korvaamatonta. Joten mä sanoisin näin, että Setién tämän kauden jälkeen pois Xavi-tilalle ja sitten mahdollisesti Griezmann, joka on vuoden Neymaria vanhempi, pois Neymar-tilalle. Siinä olisi jonkinnäköisiä ratkaisuja näihin ongelmiin. Mut en ole Barsan puheenjohtaja, en ole Barsan valmentaja, en näihin asioihin voi vaikuttaa, voin vaan kertoa omat mielipiteet. Ja nyt te saatte kertoa omat mielipiteet tonne kommentteihin alas. Käykää ihmeessä tsekkaamassa mun päivä Cristiano Ronaldona, koska siihen mä näin paljon vaivaa, joten arvostaisin sitä todella paljon. Nyt kuitenkin, muistakaa nauttia kesästä, muistakaa nauttia päivästä, nyt se on mun puolesta, moi!